että on pidempi, niin mahduttu. Kun mä yritin näillä pitkillä miehillä mittailla, että miten nämä kamerat laittaa siellä hankala. No nyt sua ei ole tässä, että älä kumartele näin liikaa. Kirjoittaisi. No kokeilemassa kirjoittaa. No nyt näkyy tukka. Joo, voiko sä siirtää sitä esimerkiksi vähän? Se on siitä pelaajista leikkautu. No ei sitä leikkaa, mutta se on nyt ihan. Ja voitte pyytää pöytäkirjan nähtävillä viitisen kertaa pelin aikana, jos haluatte.
siellä pelilaitteessa toista uudestaan kierros, että se on peli.